Tuoreen betonin testaus, painuma. Periaate. Määrittää tuoreen betonin notkeuden painumakokeella. Välineet. Muotti, sulloinsauva ja suppilo. Pohjalevy ja mittanauha. Suoritus. Levy ja muotti kostutetaan juuri ennen koetta. Liiallinen märkyys poistetaan pyyhkeellä. Pohjalevy asetellaan vaakasuoran alustan päälle ja muotti asetetaan vaakasuorassa pohjalevyn päälle. Täytön aikana muotti pidetään tiukasti vasten pohjalevyä seisomalla 2 jalkatuen päällä. Muotti täytetään 3 osassa. Jokainen kerros tiivistetään 25 sulloinsauvan iskulla ja iskut kohdistetaan tasaisesti jokaisen täyttökerroksen pinta-alalle. Keskimmäinen ja ylinkerros tiivistetään siten, että iskut juuri tunkeutuvat alempana olevaan kerrokseen. Ylimmäistä kerrosta täytettäessä betoni kootaan muotin yläpuolelle keoksi ennen tiivistyksen aloittamista. Jos tiivistys johtaa betonin vajoamiseen muotin reunan alapuolelle, lisätään betonia siten, että betonia on reunan yläpuolella. Kun päällimmäinen kerros on tiivistetty, tasoitetaan betonin pinta sauvan avulla pyörivin ja sahavin liikkein. Ylivalunut betoni poistetaan levyn pinnalta. Muotti poistetaan nostamalla sitä kohti suoraan ylös. Painuma mitataan ja kirjataan ylös muotin poistamisen jälkeen mittaamalla muotin korkeuden ja kokoon painuneen betonikeon korkeimman kohdan erotus. Tulosten raportointi.
Tulosta voidaan pitää pätevänä ainoastaan, jos betoni säilyy riittävästi koossa ja symmetrisessä muodossa. Jos betoni leikkautuu, otetaan uusi näyte ja koe toistetaan. Jos 2 testiä osoittaa betonin leikkautuvan, ei betonilla ole riittävää muovautuvuutta ja koossa pysyvyyttä, jotta painumakoe olisi soveltuva. Raportointi. Testiraportin tulee sisältää näytteen tunnistetiedot ja testauspaikka, testauspäivämäärä ja testin suorittaja. Painuma raportoidaan millimetreinä. Raporttiin on myös kirjattava mahdolliset poikkeamat standarditestistä ja tekijän ilmoitus siitä, että testi on suoritettu standardin mukaan.